Tervehdys. Tällä videolla käsittelen filosofian kolmatta kurssia ylioppilaskokeeseen valmistautumisen näkökulmasta. Toisin sanoen nostan esille sellaisia teemoja ja aihekokonaisuuksia, joihin on syytä valmistautuessa kiinnittää huomiota, sekä käyn läpi joitakin niin sanotusti tärppejä, jotka ovat toistuneet, sekä käsittelen hiukan sitä, että minkä tyyppisiä nämä tehtävänannot ovat ylioppilaskokeessa sähköisen ylioppilaskokeen aikaan olleet. Valmistautumisteknisesti on tietysti ensimmäisenä tiedostettava se, että mikä tämän filosofian kolmannen kurssin rooli oikein YO-kokeessa on. Tässä on 5 koe-esimerkkiä, mutta sitä ennen tilanne ei ollut erilainen ja eikä ole mitään syytä olettaa, että se tästä muuttuisi. Huomionarvoissa on se, että yhteiskuntafilosofian kurssilta tulee aina 30 pisteen aineistotehtävä. Tietysti tämä nyt ei ole mikään kiveen hakattu Jumalan totuus, ehkäpä joskus tulee sellainen ylioppilaskoe, että näin ei ole, mutta tämä on taktisesti huomioitava. Sieltä tulee 30 pisteen aineistotehtävä ja loput tehtävistä oletusarvoisesti sitten ovat 20 pisteen tehtäviä. Mutta näitä tehtäviä voi olla sitten 2 kappaletta tämän 30 pisteen tehtävän ohella, eli 3. Ja toisaalta sitten huomioarvoisa on se, että filosofian kolmoskurssin tehtävät ovat nimenomaan sellaisia, että siellä on kohtuullisen usein tehtäviä, jotka sivuavat ainakin jollakin tavalla niin jotain muuta filosofian kurssia. Käytännössä ennen kaikkea siis etiikan kurssia FI2. Tässä on 5 vuodelta kokeet. Ja siellä 2 kertaa oli tällaiset tehtävät, jotka sivusivat jossain määrin muuta. Ja itse asiassa tuonne syksylle 2020kin voisi tiettyä rajanvetoa kenties vetäistä. Eli sieltä tulee 30 pisteen laaja aineistotehtävä jokseenkin varmasti ja 1 tai 2 muuta tehtävää. Huomaamme myös sen, että jos filosofia ylioppilaskoetta katsoo, niin siellähän näitä aineistotehtäviä on melko vaihtelevasti ollut. Ja toisinaan niitä on ollut selvästi enemmän kuin jonain toisena kertana, mutta tämä yhteiskuntafilosofia nimenomaan on sellainen, että tässä aineistotehtävien osuus on aika suuri. Jos katsotte tätä näin, niin siellähän on sellaista, että 2/3, 2/3 tai 2/2 on aineistotehtäviä. Eli filosofian kolmoskurssin yksi sellainen perusjuttu on, että kun luette kokeeseen, niin pitäkää mielessä se, että millaisia aineistotehtäviä voisi tästä tulla. Tietysti tämä on filosofian ylioppilaskokeille ihan yleisestikin tehtävä huomio, mutta katsoakseni tässä kolmoskurssin yhteydessä korostuu se, että tiettyjen käsitteiden ympärille rakentuvat tehtävätyypit korostuvat voimakkaasti. Ensinnäkin yhteiskuntasopimusteoriat on syytä osata ja syytä osata hyvin. Ne toistuvat koko ajan. Siellä on tehtäviä, joihin on verrattain helppo vastata, jos yhteiskuntasopimusteoriat ovat hallussa, jos taas ei, niin hutelikkoon mennään. Filosofian kolmoskurssin tehtävät itse asiassa näin ennakkotarkistuksia tekevän näkökulmasta ovat muuten sieltä hiukan helpommasta päästä. Eli yhteiskuntasopimusteoriat ehdottomasti haltuun, ne toistuvat ja toistuvat ja toistuvat. Siellä voi olla aineistotehtävää, voi olla populaarikulttuuriaineistoa tai niin, klassikkotekstiaineistoa ja näin. Toinen sitten filosofian kolmoskurssille ominainen juttu ovat tällaiset yhteiskuntafilosofian klassikoiden tekstinäytteet. Joissain tapauksessa niin useampiakin tekstinäytteitä. Mutta yhteiskuntafilosofian tekstiaineistoihin kannattaa perehtyä. Tietysti näin ylioppilaskokeeseen valmistautumisen näkökulmasta ei ole kauhean kustannustehokasta ruveta sitten lueskelemaan sitä niin sanotusti oikeaa filosofiaa, mutta ennen kaikkea ylioppilaskokeen kautta katsoa, että minkälaisia tekstiaineistoja siellä on. Myöskin huomaa sen, että tietyt filosofit ja jälleen kerran ne kytkeytyvät usein näihin yhteiskuntasopimusteorioihin tai sitten feminismiin itse asiassa, niin tällaisten aineistoja on usein. Siis yhteiskuntasopimusteoriat
niitä koskevat sitten filosofit, heidän tekstinsä ja feminismin klassiset ajattelijat, heidän tekstiaineistojensa rooli on selkeästi ylikorostunut. Ja lisää sitten näitä käsitteitä, niin vapaus, tasa-arvo, oikeudet, oikeudenmukaisuus, velvollisuudet, näihin liittyvät kysymykset, vaikkapa miesten ja naisten välinen tasa-arvo, naisten tasa-arvo ja niin edelleen. Näiden ympärille rakentuu myöskin paljon esseetehtäviä. Valta ja demokratia ovat myöskin tällaisia. Oikeastaan jos rupeaa katsomaan näitä filosofian kolmoskurssin tehtäviä, mitä sähköisen YO-kokeen aikana on ollut, niin näissä viidessä laatikossa on kuvattuna itse asiassa näiden valtava enemmistö. Yhteiskuntasopimusteorian tehtäviä, klassikkotekstejä edellisiin liittyen yleisesti, mutta ei välttämättä. Toisaalta voi olla populaarikulttuuriviittauksia, feminismin klassikot, valta, demokratia, vapaus, tasa-arvo, jne. Näiden ympärille itse asiassa suurin osa viime vuosien tehtävistä on rakentunut. Huomioarvoisa tosiaan, mikä tuossa ohimennen totesin, niin filosofian kolmoskurssin ylioppilaskoetehtävissä on myöskin jonkin verran sellaiset, jotka eivät aivan niin selvärajaisia ole, ja vähemmän yllättäen ne kytkeytyvät sitten sinne kakkoskurssin teemoihin. Tovi sitten oli tehtävä esimerkiksi, jossa käsiteltiin politiikkaa ja moraalia. Tässä on sitten vielä tällaisia välähdyksiä näistä ylioppilaskoetehtävistä, minkä tyyppisiä on, ja huomaatte sen, että nämä edellä mainitut teemat siellä systemaattisesti toistuvat. Näistä kuitenkin haluan nostaa yhden esille. Syksy 2021 oli yksilön vapaus poikkeusoloissa ja kytkeytyy sitten tähän koronaviruspandemiaan. Filosofiassa on sähköisen ylioppilaskokeen aikana tapahtunut sellainen siirtymä, että sieltä, mitä voisi sanoa, syvänpäädyn filosofiasta on otettu muutama askel enemmän tänne reaalimaailman suuntaan, ja esimerkiksi filosofisesti kiinnostavia aineistoja on nostettu populaarikulttuurin puolelta, mutta toinen sellainen, mikä on toisinaan tullut esille ja nyt viimeksi syksyllä 2021 tätä videota laatiessa, niin nämä tällaiset ajankohtaiset teemat. On tietysti erittäin rohkeaa ruveta filosofiassa niin heittämään mitään tärppejä sen perusteella, että mitä ajankohtaiset teemat voisivat olla, mutta kyllä sitä voi niin kuin haistella, että mitä kenties saattaisi olla. Tämä yksilönvapaudet poikkeusoloissa olisi sellainen, jos nyt keväällä 2023, vaikka tämä video nyt yleisestikin käsittelee, niin voisin miettiä sitä, että vaikkapa yhteiskuntafilosofian näkökulmasta tällainen sodankäynnin etiikka, siihen liittyvät kysymykset, maanpuolustusvelvollisuus, miten sitä voidaan perustella vai voidaanko sitä perustella. Tämän tyyppiset kysymykset, siis yhteiskuntafilosofiahan on tiukasti kiinni tässä meidän reaalimaailmassamme, vaikka me monesti ajattelemme, että ei se filosofia nyt niin konkreettista ja käytännöllistä ole, mutta kyllä ne kysymykset ovat äärimmäisen olennaisia. Eli filosofiassa yleisesti mukaan ovat tulleet tällaiset populaarikulttuurin aineistot ja harvinaisemmin, mutta kuitenkin myös ajankohtaiset teemat. Ja filosofian kolmoskurssilla löytyy kyllä todella paljon sellaisia aihepiirejä, jotka kytkeytyvät kehityskulkuihin 2020-luvulla. Ja itselleni tulee mieleen tämä sodankäynnin etiikka ja maanpuolustus tällaisina, joita kenties jossain vaiheessa voitaisiin käsitellä. Kiitän mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa.